Tervehdys Loukku.comilta. Meillähän on hyvä valikoima myös käytettyjä veneitä. Tässä saapui justiin fiksauksesta AMT 175 PRF, eli alurungolla oleva hieno muovivene. Tosi siisti sisältä, yleiskunto todella hyvä, kuten näkyy tuosta esittelyvideostakin. Ja täällä on moottorina luotettava Hondan 80 kone. Paketti on 2018 vuosimalli. Löytyy vesihiihtotasoa, peräkuomua, reimarinen plotteria ynnä muuta hyvällä huoltohistorialla. Meillähän on veneisiin kesärahoitustarjouskampanjakki alkaen 199 korolla. Ne kannattaa hyödyntää. Ja totta kai meiltä saa aina myös venetrailerit, kotimaiset majavakärryt. Niin kuin tähänkin pakettiin kannattaa kysyä sitten kärry alle, niin lasketaan siitä hyvä tarjous. Tsekkaa netistä lisää. Vaihtoveneet vaihtuu koko ajan.